Mitä sinä siellä näet? Onko siinä jotakin? Onko? Elää sitä kuusta. Mene sinne syö. Elää syö kuusi. On kuusipuu. Onko siinä kuusipuuta? Elää sitä. Elää meidän jyystä. Elää, ei se ole, kun se on muovia. Höppänä. Se on muovia, Jesperi. Hei. Se on muovia. Elää, pure sitä. Ei tää kannata. Miksi nää mene sitä pure? Höntti myrkkyllistä. Ei se. Sovellus sinun kaltaiselle pikkukissalle. Ei se. Täällä sitä purraa minun kuusipuuta. Niin. Täällä on kato unta joka puolella. Katoako tala? Unta täällä. On täällä unta. Sellaista. Unta täällä on joka puolella. Niin, on täällä. Lunta on hyvin paljon. On lunta ja täällä vielä lumitöitä koko ajan lisää. Ja lisää, niin se alkaa lumi kiittyä, kun tulee kevät. Se alkaa sulla esimerkiksi, että se sattaa taas ja sulla. Niin. Voi. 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 Ka täällä sitä lunta on. Niin, on täällä. Joka puolella on lunta. Lunta on. On sitä lunta. Mitä tämä? Niin, tää lunta on ja tää tästä näitä. Tämmösiä. Siä on näitä. Aina. Niin, elää sieltä. Pure. On lunta ja tää sattaa ja räntää ja vesikeliä. Sinä syöt muovikuusta, elää puree sitä. Elää puree. Pennusta asti, kun näistä olet jyystänyt, niin höpsen. Kissa on höps. On höpsökissa. Aivan höpsökissa olet. Oot höpsökissa. Höpsö. Höpsis on tuo sinua. Touhu. Kissana on höpsis. Höpsis on. On ihan höpsistä tuo. Sinnekö sinä menet? Sinne. Sinne sitä mennään. Minne sitä mennään. Tohta. On lumi. Joka puolella lunta. On lunta. Lunta. Joka puolella on lunta. Niin, men. Lumi. Niin. Mau. Moi. Niin, sinne. Kun mennään. Lunta. Kaikkia lunta on. Lunta täällä. Niin, viheliäisesti lunta on. Esimerkiksi lunta on siinä.